Hei kaikki! Tervetuloa Petrescue Finlandin ensimmäiseen webinaariin. Ja kiitos järjestäjälle siitä, että olette järjestäneet ja koolle kutsuneet ja tuottaneet tällaisen hienon tapahtuman. Iso ilo olla mukana. Ja muutamalla käytännön asialla aloitetaan tietenkin. Tämä webinaari kestää noin 1,5 tuntia, 20:30 asti. Jos keskustelu jatkuu sen jälkeen, niin me emme sitä keskeytä, keskustelijat ja järjestäjät, mutta ymmärrämme toki sitten, jos pitää linjoilta lähteä. Keskustelijat, pitäkää mieluiten kamerat auki. Muilla se voi hyvinkin olla kiinni. Mikrofonit kiinni kaikilta silloin, kun ei ole juuri puheenvuoroa. Ja sitten lopuksi meillä on kysymys-vastausosio, jossa sitten kuka tahansa voi pitää puheenvuoron, kysyä tai kommentoida. Ja sen voi tehdä myös lähettämällä chattiin kysymyksen tai sitten nostamalla käden pystyyn ja pyytämällä puheenvuoroa. Ja me noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita, joka tarkoittaa sitä, ehkä tässä tapauksessa tyhmiä kysymyksiä ei olekaan, vaan kaikki kysymykset ovat tärkeitä tasa-arvoisesti. Ja olkaa aktiivisia, jos vaan siltä tuntuu. Laittakaa kysymyksiä matalalla kynnyksellä. Ja pidetään keskustelu positiivisena ja rakentavana. Ja sitten itse keskustelijat, olkaa myös erittäin aktiivisia siinä mielessä, että saatte keskeyttää tämän mun tekemän yhdessä Petrescue Finlandin kanssa tekemän niin kuin kysymys- ja keskustelukäsikirjoituksen. Olisi ihanaa saada siihen vähän semmoista niin kuin eloa ja liikettä, eli saa huikkailla väliin ja pyytää puheenvuoroja, jos on kommentoitavaa tai lisättävää. Ja tämä tallenne tulee myöhemmin näkyviin YouTubeen. Sitten itse asiaan. Petrescue Finlandin visio eli tulevaisuuden tavoite, ihannetila on se, että jokainen Liettuassa syntyvä koira olisi suunniteltu ja odotettu perheenjäsen. Ja useimmille ihmisille tulee rescue-toiminnasta ensimmäiseksi mieleen adoptiokoirat ja adoptiotoiminta. Mutta sitten kun yhdistys kerää varoja steriloinnille, sille ei välttämättä löydykään niin paljon tukijoita kuin esimerkiksi sille yksittäiselle loukkaantuneelle surullisen tarinan omaavalle koiralle. Ja tämä kertoo myös ehkä siitä, että miksi on ollut tarvetta järjestää tämä webinaari. Kaikki eivät ehkä ymmärrä, me itsekään aina, sitä kuinka tärkeää sterilointitoiminta on kodittomien koirien pelastamisessa. Ja tänään me ollaan keskustelemassa siitä, miten sterilointi tapahtuu, missä, miten se eroaa esimerkiksi eri maissa, eri tilanteissa. Ja myös mikä on tosi tärkeää, että mitkä on tulevaisuuden visiot ja toiveet ja tavoitteet kullakin nyt niillä 3 yhdistyksestä, jotka on tänään täällä mukana keskustelussa. Ja henkilökohtaisesti pitää vielä sanoa, että mulla on täällä 10 koiraa, joista yksi on aivan uusi ja hän ei vielä ehkä ihan ymmärrä sitä, että mitä tarkoittaa, kun mä istun tässä pöydän ääressä ja höpöttelen. Eli jos jotain yllättävää täällä päässä tapahtuu, niin sitten mä siirrän puheenvuoron Petrescue Finlandille ja he jatkavat sitten tätä moderointia puolestani. Että tämä täytyy sanoa tässä vaiheessa, ettei ihmettele. Hei keskustelijat, voisitteko aloittaa esittelemällä itsenne, niin tietää koko yleisökin, että ketkä täällä on aiheesta asiantuntijana keskustelemassa. Heidi, sä voisit vaikka aloittaa. Joo, tervetuloa kaikki ja kiitos myös minun puolestani kaikille osallistujille. Ja mä olen siis Heidi Striidi ja Petrescue Finlandin yksi perustajajäsenistä ja meidän yhdistyksen toiminnan johtaja. Näin lyhykäisesti. Juuri noin, kiitoksia. Jatkaisiko Liisa samasta yhdistyksestä?
Liisa taisi juuri friisata. Sitten mä neuvoisin ehkä nappaamaan kameran pois ja kokeilemaan. Mä olen Liisa Leitzinger, mä olen Petrescu Finland, Liettuan vastaava. Kiitoksia. Tervetuloa. Sanna. Joo, moikka kaikille. Sanna Lilbren-Rannala, Roodoksen kodittomat eläimet ry:n puheenjohtaja. Sitten olen myös perustajajäsen, joka paikan höylä, myös humanistinen eläintutkija. Kiva olla mukana. Kiva, että olet. Kuka on Laura? Heippa, mä oon Laura, Balkanin koirien aktiivi. Mä oon myös eläinlääketieteen opiskelija ja ihan lyhyesti voin kertoa, että Balkanin koirat on tosiaan pääasiassa Bosniassa rescue-koirien kanssa hyvän tekeväisyystyötä tekevä yhdistys ja 10V syntymäpäiviä juhlitaan tänä vuonna. Ja mä oon ollut aktiivina nyt semmoisen reilu 7 vuotta ensimmäisen rescuen saapumisen jälkeen. Kiitoksia. Elia? Moikka, mun nimi on Elia Leino ja mä oon Battiksen omistaja. Täällä on tämmönen, tää elää meidän sohvatyynyjen välissä. Meillä on Battis on ollut nyt Petrescu Finlandin kautta 3 vuotta. Ja mä tein itse siis työkseni kynsiä ja sitten sosiaalista mediaa ja ihan tälleen niin kuin rescue-koiran omistajan kannalta täällä juttelemassa. Kiitos kun kutsuitte. Kiitoksia. Entäs Reeta? Joo, tosiaan Reeta ja eläinlääkäri Lemmikkitohtoreilta. Ja mä oon rescue-toiminnassa ollut mukana semmoisen 10 vuotta tuolla Kreetan päässä. Ja sieltä myöskin 2 omaa rescue-koiraa, että sinänsä on tämä käytäntö melko tuttua ja jokapäiväisessä elämässä rescuet mukana. Ja nyt myöskin teen väitöskirjaa sitten, mihin vahvasti liittyy rescue-koirat ja sitten tautiasiat siellä puolella. Kiitos. Kiinnostava porukka. Mä olen Heli Mäenpää ja mä vedän tänään tätä keskustelua. Mulla on itselläni Stray Dog Capare-niminen yhdistys, joka on myös seniorirescue-koirien saatto- ja vanhainkoti. Mä oon kirjoittanut 2 kirjaa, ensimmäinen rescue-koirista ja toinen rescue-kissoista. Ja sen lisäksi mä oon Animalia-hallituksen jäsen ja tällä hetkellä aika kokopäivä toimisesti teen eläinsuojelu- ja eläinoikeustyötä. Ilo olla täällä kanssanne. Me ollaan aikataulussa tällä hetkellä, eli aloitetaan. Heidi, mä toivoisin, että sä pitäisit ensimmäisen puheenvuoron. Ja kiitos tosiaan siitä, että lähditte järjestämään tätä webinaaria ja keskustelutilaisuutta. Mutta miksi? Ja miksi tämä on teidän mielestänne tärkeää? Joo, kiitos Heli. Ja no joo, siis näin meidän kokemuksen mukaan niin rescue-yhdistysten tekemä ja tukema sterilointityö jää aika usein muun muassa esimerkiksi adoptiotyön varjoon. Eli mitä säkin tuossa vähän aikaisemmin kerroit, niin yksittäiselle yksilölle on helpompaa saada rahoitusta, tai se ei ehkä rahoitusta ole, mutta varoja, kun sitten taas niin kuin sterilointityöhön ja samoin tavallaan tämä adoptiotoiminta, niin ehkä sen takia se vähän jää sen varjoon, koska se on paljon tunteita herättävämpää kuulla sen yhden koiran tarina ja nähdä, kuinka se päätyy tarhalta onnellisena uuteen kotiin. Ja sitten taas totta kai niin kuin esimerkiksi adoptiotoimintakin niin on todella tärkeää ja pelastaa nimenomaan sen yhden yksilön, mutta vaikka me adoptoitaisiin ja tuotaisiin rekkalasteittain koiria Suomeen, niin se ei silti muuta sitä juuritilannetta, että aina tulee niitä uusia koiria ja aina on yhtä paljon tarvetta niille samalle rekkalasteille, jos me ei pureuduta sinne juurityöhön ja ei saada rajoitettua muun muassa vahinkopentujen syntymistä. Ja niin oikeastaan tämän takia niin kuin meidän
mielestä steriloinnit on adoption ohella yksi tärkeimpiä ja kestävämpiä eläinsuojelutöitä. Ja oikeastaan niin kuin yksi ainoita eettisiä keinoja ja oikeita keinoja vähentää sitä nimenomaan vahinkopentujen syntymistä ja sitä kautta myös hylättyjen koirien määrää. Ja tietenkin totta kai siihen liittyy myös sitten ohella valistustyö. Ja se on kuitenkin ihan fakta, että steriloimalla yhden kodittoman koiran voidaan estää satojen, ellei tuhansien, joidenkin laskelmien mukaan jopa 10 000 vahinkopentujen syntyminen pitkällä aikavälillä, kun otetaan tietenkin huomioon niin kuin kaikkien syntyneiden pentujen lisääntymiskyky sen äidin lisäksi. Että jokaisella steriloinnilla on äärettömän iso merkitys ja tämän takia me halutaan tuoda enemmän esille just sitä sterilointityön tärkeyttä. Toki tietenkin pitää niin kuin aina muistaa se, että kaikissa maissa on erilaiset tilanteet ja pitää mennä tavallaan sen maan mukaan, mikä siellä toimii. Että jos ajatellaan, niin kuin, että esimerkiksi kaikissa maissa taas suuret sterilointimäärät ei välttämättä auta tai ei niin kuin auta ollenkaan. Että jos mietitään vaikka Espanjaa, missä hylättyjen koirien ongelma johtuu enemmänkin niin kuin hallitusta lisääntymisestä. Eli nimenomaan niin kuin teetetään niitä vaikka metsästyskoiria, mitä siellä käytetään paljon. Siellä on tosi paljon niin kuin tämmöisiä suosikkirotuja ja kun niitä teetetään, mutta sitten kun niitä ei halutakaan enää pitää, niin sitten ne päätyy kodittomiksi. Ja tähän taas sterilointityö ei auta. Tai sitten jo esimerkiksi Romania, missä syntyvyys on jo ylipäätänsä niin kuin jo ihan täysin hallitsematonta monella saralla. Ja tarvitaan paljon enemmän taas sitä valistustyötä sitten sen sterilointityön rinnalle. Eli nämä on tosi monisyisiä asioita ja tämän takia niin kuin ehdottomasti täytyy toimia aina sen kyseisen maan tarpeiden mukaan. Ja no, toki tietenkin tässä webinaarissa puhutaan nimenomaan tämmöisistä maista, missä sterilointityö auttaa, kuten esimerkiksi vaikka meillä Liettuassa, ja missä sterilointityön merkitys on niin kuin todella iso, ja siitä on erittäin iso apu yhdessä tietenkin valistustyön kanssa. Kiitos. Tämä mainitsit ehkä just ne kaksi ääripäätä, Romanian ja Espanjan, ja tähän niin kuin väliin sijoittuu sitten varmasti niin kuin Liettua, Bosnia ja Kreikka ja Roodos. Ihan pieni välikysymys. Montako koiraa te olette tuoneet adoptioon versus montako koiraa te olette steriloineet? Ihmisiä saattaa kiinnostaa ihan niin kuin luvutkin. Tämä tuli nyt niin heittona, että ei tarvitse heti vastata, niin sä voit miettiä tätä ja palataan tähän ehkä kohta, jos ei tule ihan niin kuin noin vaan. Eli otetaan tähän. Joo, jos... Onko sulla? Okei. Ei, siis meinasin juuri sanoa, että jos sopii, niin kaivan luvut ja palaan asiaan. Joo, anteeksi tällainen niin kuin, tilastollinen kysymys tähän väliin, mutta mä luulen, että kysymykset on hyviä. Joo, nuo luvut antaa vähän perspektiiviä myös sitten, niin kuin sitä realismia. Mutta otetaan tähän väliin, jatketaan Liettua-aiheella. Liisa, sä oot yksi PRF:n perustajajäsenistä ja asut sillain paikan päällä Liettuassa, mikä on jotenkin tosi mielenkiintoista. Sulla on ensikäden tietoa. Ja te olette järjestänyt, jos mä nyt oikein ymmärsin, niin jo 6 vuoden ajan sterilointeja, eli vuodesta 2019, kohta 6 vuotta. Miten se niin kuin alkoi? Mistä tämä kaikki alkoi? Joo, no mä voin eka sanoa nyt tämmöisiä niin kuin lukuja, mitä tuossa tuli tuo kysymys, niin siinä vaiheessa, kun tuolta meidän maaseutualueelta, eli sieltä Liettuan ja Latvian rajalta, niin oli lähtenyt 150 koiraa Suomeen adoptioon, niin silloin me alettiin hermostua, että nyt täytyy tehdä jotain muutakin. Et siinä vaiheessa. Siis meillähän se alkoi niin kuin 2016 me aloitettiin ihan adoptiotoiminnalla ja sillä, että me lähdettiin ihan pelastamaan niitä maaseudun koiria. Et minä ja sitten moni meidän Pet Rescue Finlandin tiimiläinen tultiin ihan paikan päälle. Ja kyllä ne kaikki pienet kylät ja pihat siellä tuli tosi tutuksi. Mentiin semmoisiin pihoihin, mihin ei välttämättä ollut edes tietä. Piti jättää auto kauemmas ja löydettiin niitä ehkä 10-20 koiraa siellä eri lailla sidottuna erilaisiin paikkoihin. Ja
ja todella vietiin niitä sitten tarhalle niitä koiria ja sieltä adoptioon. Ja kyllähän se näky oli aina se sama, mikä jatkuvasti tuli. Siinä oli se tyttökoira ketjussa ulkorakennuksessa. Ne pienet pelästyneet pennut oli siellä koirankopin alla. Tai sitten oli se vapaana kulkeva tyttökoira, joka oli eksynyt sitten jonkun pihan latoon ja synnyttänyt siellä ne pennut. Tai sitten niitä pentuja löytyi siis ihan niin kuin ojasta, pelloilta. Että olihan se aika lohdutonta. Että kyllähän sitä siinä tiesi, että niin kuin Heidi sanoi, että lähettämällä niitä kaikkia Suomeen, niin eihän se niin kuin tavallaan sitä ongelmaa ratkaise. Että kyllä me siinä vaiheessa tosiaan, kun tämä adoptiotoiminta oli pyörinyt, oltiin saatu se toimimaan, me tiedettiin, että nyt on ihan pakko lähteä tähän sterilointiprojekteihin. Se oli sitten vaan, se ei ollutkaan niin helppoa, koska sillä alueella kukaan ei ollut tehnyt sellaisia projekteja. Eli meillä meni yli vuosi, kun me puhuttiin viranomaisten kanssa, että ne tietää, niin kuin, minkälaiset luvat niiden pitää antaa meille, minkälaiset tilojen pitää olla. Se tuntui yhdessä vaiheessa melkein semmoiselle niin kuin mahdottomalle työlle, mutta sitten kun se oli saanut sen auki tavallaan sen viranomaisten kanssa, sen tiimin ja muun, niin sittenhän se lähti kyllä siitä menemään tosi hyvin. Ja ehkä tosi mielenkiintoista kaikkien on tietää, että Liettuassa yleensäkin niin kun aloitettiin Sterkka-projektit niin kuin joku 10 vuotta sitten. Ja sekin oli ihan semmoinen aloite, että se oli Itävallan suurlähettilään vaimo, joka kutsui paikalle eläinlääkärit Romaniasta ja sitten rahoituksen semmoista Tasso, aika kuuluisa saksalainen eläinsuojeluyhdistys, sieltä tuli rahoitus ja he teki ihan ensimmäiset Sterkka-projektit. Ja sekin vielä on ihan supertärkeää, että 10 vuoden jälkeen nyt Liettuassa yhäkin pelkästään me, Pet Rescue Finland, joka vuosi ja tämä itävaltalais-saksalainen tiimi ehkä joka toinen vuosi, niin me ollaan ainoita, että tehdään niin kuin Liettuassa Sterkka-projektia. Nyt sun ääni petti. Tehdäänkö niin, että jatketaan tästä vielä? Mä haluan palata tähän, tämä oli tosi mielenkiintoista, niin Heidi voi jatkaa. Heidi komppaa ja paikkaa. Joo, tai jos haluatte, niin mulla on ne luvut tähän väliin nyt. No niin, kerropa. Mun kysymys oli se, että montako koiraa te olette tuoneet adoptioon ja entäpä sitten steriloineet? Niin. Joo, eli adoptioita on nyt niin kuin tähän päivään mennessä niin näiden vuosien, eli 8 vuoden aikana, niin 2078 koiraa. Ja steriloituja niin on, ja siihen me lasketaan siis vain ne, mitkä steriloidaan sterilointiprojekteissa. Eli toki kaikki, mitkä tulee tarhoille koirat ja nämä ja lähtee adoptioon, niin steriloidaan, mutta niitä me ei lasketa näihin meidän sterilointeihin mukaan. Eli tässä on vaan niin kuin projekteissa tehdyt, niin niitä on sitten 1159. Toi oli hyvä, että sä nostit tuon, niin totta kai kaikkihan niin steriloidaan sitten, jotka tulee adoptioon tai sitten adoptoijat on niin kuin sitten ja velvoitettuja tekemään se, mutta että nyt puhutaan vaan niistä paikan päällä tapahtuvista steriloinneista, jotka eivät kuulu koirille, jotka eivät kuulu adoptio-ohjelmaan. Joo, just näin. Et keskimääräisesti niin kuin yhdessä projektissa niin steriloidaan noin 100-140 eläintä keskimääräisesti. Hyvä, kiitos. Palataan vielä sitten tuohon Liisan puheenvuoroon tosiaan myöhemmin, jos hän saa tuon yhteyden toimimaan, koska olisi vähän kiva kuulla myös sitä käytännöstä, että mitä se niin kuin oikeasti niin kuin tarkoittaa, että miten se siellä tapahtuu paikan päällä sitten, että miten ne ketjukoirat, ketjuemot saadaan sieltä sitten sterilointipöydälle. Mutta otetaanko tähän väliin sitten aika erilainen maailma, eli mitä Roodoksella tapahtuu. Sanna, te teette siellä muun muassa sterilointityötä muun avustustyön ja adoptiotyön lisäksi. Ja millaista se työskentely on siellä ja minkälainen rooli ehkä sillä sterilointityöllä on teidän avustustoiminnassa, teidän yhdistyksellä? Joo, no se on hyvin tämmöistä hektistä ja usein aika kaoottistakin se työ, mutta tulostakin totta kai syntyy. Et itse mä oon laskeskellut sellainen, että mä oon semmoinen 500 kissaa suurin piirtein toimittanut leikkautettavaksi tähän mennessä, yhdistys 2 000
ja sitten kaikki koirat päälle. Ja nyt mulla ei ollut näistä koirista ehkä ihan sillä tavalla niin kuin lukuja, mutta kuitenkin koiriakin paljon. Mä selostan vähän, että minkä takia nämä koiraluvut on vähän niin kuin hakusassa. Ja tietenkin maassa maan tavalla, että siellä mennään sitten lujaa ja töyssyjä on tiellä. Eli siellä on aika paljon tehty myös haasteita, kaikenlaisia. Eläinten suuri määrä, ollakseen tosi pieni saari. Ja tämä määrä niin kuin lisääntyy nopeasti, mikäli sellaista aktiivista sterilointityötä ei tehdä. Eli Rhodoksellahan nämä olosuhteet on tosi suotuisat eläinten lisääntymiselle, ja esimerkiksi kissathan voi saada siellä useita pentueita vuodessa. Ja kun yhdeltä paikalta lähdetään leikkauttamaan, niin siellä pyritään leikkauttamaan sitten kaikki tai ainakin niin kuin suurin osa, koska muutenhan se tilanne on sitten vuoden päästä about sama. Ja tämä sterilointityö Rhodoksella, niin se ei rajoitu pelkästään itse niihin sterkkoihin, vaan se vaatii niin kuin jatkuvaa valvontaa ja se vaatii välittömiä toimenpiteitä, jos huomataan esimerkiksi, että tämä kanta alkaa jossain kasvamaan tai että uusi populaatio ilmaantuu jonnekin. Ja yksi semmoinen iso tietysti haaste on, että kreikkalaisessa kulttuurissa on aika paljon tätä ihmisten välinpitämättömyyttä. Ja tämä koskee erityisesti kissoja. Koirien osalta Rhodoksen kunta ja monet eri toimijat on jo pitkään tehnyt siellä tämmöistä aktiivista poiskadulta liikenteen seasta, kenen koira on hukassa tyylistä toimintaa. Ja tällä on tietysti ollut monenlaisiakin vaikutuksia, joihin nyt ei sillä tavalla ehkä ehditä paneutumaan sen seikkaperäisemmin, mutta jonka ansiosta koirien tilannetta seurataan ihan aktiivisesti useiden tahojen ihmisten toimesta. Ja haasteena koirien osalta on erityisesti se, että koiria hylätään edelleen esimerkiksi metsästyskauden päätteeksi pitovaikeuksien, taloudellisten syiden takia. Ja koiria ei myöskään steriloida tarpeeksi varhain. Ja kun tapana on usein antaa koirien juostakin siellä vapaana, niin pentuja syntyy sitten myös hallitsemattomasti. Ja lisäksi oman haasteensa tähän sterkkatyöhön tuo se, että Rhodos on ollut vuosikymmeniä vilkas matkakohde. Ja suurin osa paikallisista eläinaktiiveista tekee työtä turismisaralla tai siihen liitännäisten toimialojen saralla. Ja sterkkaja tähän niin kuin auttamistyöhön tämä vaikuttaa niin, että he on suurimman osan vuodesta erittäin kiireisiä ja pelkästään niin kuin oman leipätyönsä puolesta. Ja siksi tämä sterkkatyö vaatii tosi paljon suunnittelua ja koordinointia. Ja ihan semmoinenkin aika pieni asia, mutta jolla on tosi iso merkitys, on se, että monilla ei ole edes autoa käytössä, joka hankaloittaa sitten eläinten kuljettamisia. Että kaikenlaista. Miten se niin kuin ihan konkreettisesti tapahtuu siellä? Onko teillä sitten joku kampanja tai jotain, ja minne tuoko ihmiset sitten omia eläimiään sitten silloin, kun te ette tee sitä varsinaista työtä, että käytte hakemassa kissoja ja palautatte heidät takaisin niin elinpaikoista, vaan niin kuin, onko se klinikoiden kanssa yhteistyössä vai? Joo, klinikoiden kanssa yhteistyössä, että Rhodoksella on suhteessa tosi paljon klinikoita, että siellä on semmoinen 20 ollakseen pieni saari. Ja sinne me toimitetaan lähestulkoon joka päivä. Menee kissa tai pari leikkautettavaksi. Ja ne on ihan tällaisia, että joku meiltä kysyy, joku meidän paikallisista aktiiveista, että nyt on ilmaantunut esimerkiksi tälle syöttöpisteelle uusi kissa, jota ei ole sterkattu, että voidaanko viedä. Ja jos meillä vaan rahaa on, niin kyllä ehdottomasti, että sitä tehdään ihan jatkuvasti. Sitten me järjestetään näitä omia kampanjoita välillä, että pyritään sitten niin kuin aktivoimaan useampi paikallinen apuri viemään sitten niin kuin X määrä kissoja. Ja näitä paikkojahan sieltä löytyy, eli he tietää sitten heti, että mistä he lähtee näitä kissoja viemään. Ja sitten siellä on myös tietenkin muitakin toimijoita kuin me. Esimerkiksi saksalainen järjestö Flying Cats tekee siellä tälläkin hetkellä sterkkatyötä, että he tulee sinne semmoinen viikon 10 päivän
reissuille ja tuo sitten kaikki mukanansa sinne, ja kunta on tarjonnut heille tilat, missä on ihan siis leikkaussali käytössä, ja sitten saavat säilyttää siellä kaikki tavaransa. Ja sielläkin ollaan oltu useasti auttamassa heitä. Viimeksi nyt keväällä olin auttamassa, ja niinä parina päivänä, kun mä olin siellä auttamassa, niin 65-70 kissaa leikkautettiin, ja niitä mä siirsin sitten ennen leikkausta ja leikkauksen jälkeen häkistä häkkiin. Kiitos siitä. Todella mielenkiintoista. Nyt mä haluaisin kuulla Petrescu Finlandilta vielä, että miten te Liettuassa toteutatte nämä niin kuin ihan käytännössä nämä steriloinnit. Ja jos Liisa on linjoilla, niin sieltä vaan, mutta sitten Heidi voi varmaan kertoa, jos ei onnistu. Joo, ajattelin samaa, että voidaan katsoa, onko Liisa päässyt takaisin linjoille, niin voi toki vastata. Miten paljon teiltä jäi uupumaan mun jutteluista? Kuuluuko kaikki vai? Kuultiin aika huonosti, mutta voidaan jatkaa nyt siitä mun kysymyksestäni ihan suoraan, että mitenkä tämä niin kuin menee käytännössä, miten se tapahtuu teillä steriloinnit Liettuassa? Joo. Tuoko niin kuin omistajat sinne koiria vai haetteko te niitä, ja missä tämä tapahtuu, tämä varsinainen operaatio? Joo. Liettuassa on silleen, että kunnat on periaatteessa velvoitettuja huolehtimaan tästä niin kuin kulkukissa-koira-ongelmasta, mutta se käytännössä ei toimi tosi hyvin. Jos se toimii, niin se on ehkä kissojen kohdalla sit enemmän. Et meillä on ehkä silleen, että koirat on sit sellaisia niin kuin väliinputoajia täysin. Ja sitten Liettuassa on myöskin se, että yleensä näillä eläimillä niin kuin on omistaja. Että sellaisia ihan irtokoiria totta maaseudulla on, mutta nekin on lähtenyt jonkun pihalta. Niin kuin, että yleensä se joudut aina olemaan kuitenkin tekemissä niin kuin omistajan kanssa, sen eläimen omistajan kanssa, ja saada ne omistajat tulemaan. Ja se asenne on muuttunut tosi paljon silleen, että ennen kuin ihmiset sitten näitä koiranpentuja hukutti ja hautasi muilla tavoin, niin nykyisin pyritään, että niin ei tehdä. Että ihmiset todella odottaa näitä sterkkaprojekteja, että se apu tulee sinne lähelle sitten, ja ihmiset kyllä tuo niitä kissoja, mitä me ollaan sterkattu, niin yleensä ne on villikissoja, ne on kissoja, jotka on päässyt jonkun ihmisen pihalla niin kuin lisääntymään semmoinen populaatio, ja niitä on tosi vaikea todella saada kiinni, että siinä menee aikaa, ja siinä on just se, että pitää kaikki saada sieltä sterkattua, muuten se tilanne on taas uusi ja yksityiset ihmiset tuo todella mielellään omia koiriaan sterkattavaksi. Usein sillä koiralla on ollut jo siis vuosittaiset pennut, ja siinä vaiheessa saadaan se kierre. Ja sitten meillä on suurin ongelma tällä hetkellä on ne sellaiset koirapopulaatiopihat. Ja siinä on se ongelma, että se koirien omistaja niin kun ei ole... Hyvin paljon on sellaisia päihdeongelmia, mielenterveysongelmia, että ihminen ei ymmärrä, että hän on pulassa. Että jos meillä oli isoin piha, oli 70 koiraa tähän mennessä. Että sieltä usea yhdistys menee paikalle, ne on villiintyneitä koiria, yrittää saada niitä loukottamalla kiinni, muuten vaan kiinni. Kaikki pyritään saamaan pois sieltä pihalta sterkattavaksi sitten sijoitettua tarhoille. Et ne on aikamoisia projekteja. Ja viimeksi, kun meillä oli tuommoinen populaatiopiha, missä oli noin 40-50 koiraa, me ei edes tiedetty kuinka paljon, niin ei me niitä kaikkia siitä sen viikonlopun aikana saatu pois sieltä, että se oli ikävää, että sinne pitää mennä uudemman kerran. Kuulostaa Suomen kissakriisiltä. Hei, tuohon meidän pitää mennä nyt itse asiassa eteenpäin, mutta mä haluaisin vielä kysyä, jos pystyt nopeasti vastaamaan, että miten te tiedotatte näistä? Mitkä on teidän kanavat siellä paikan päällä, että ihmiset tietää milloin tulla sterkattavaksi tai tuoda eläin? Facebookin kautta meillä on, mutta se on vähän semmoinen riski, että sitten saattaa tulla ihmisiä, joilla olisi varaa leikkauttaa eläimensä, mutta ne haluaa tehdä sen ilmaisiksi. Eli me hyvin luotetaan niihin paikallisiin niin kuin semmoisiin kylätoimikuntiin, jotka tietää, ne semmoiset ihmiset, jotka ei välttämättä, heillä ei ole internetiä edes olemassakaan, eihän he pysty seuraamaan sitten, että mitä tapahtuu. Eli paikallisten kautta ihan laittamalla sellaisia niin kuin lappusia jonnekin kyläkaupan seinälle. Hyvin perinteistä face-to-face-toimintaa siis. Kiitoksia.
Hei, mennään eteenpäin kohti Balkania. Laura, minkälainen tilanne on sitten taas Balkanin kohdalla, minkä verran te teette sterilointia, miten se niin kuin tapahtuu tai millaista teidän toimintaa on siellä Doboin tarhalla ja ympäristössä? Joo, eli haastavaa Bosniassa on ehdottomasti ne paikallisten asenteet sitä koiranpitoa ja sterilointia kohtaan. Et meidän jatkuva vuositavoite on aina se sama ja pysyvä, että me saataisiin vietyä sitä sterilointityötä eteenpäin siellä meidän kohdemaassa. Ne asenteet on usein tosi kielteisiä paikallisilla sterilointeja kohtaan ja koiran arvo on yleisesti erittäin huono. Ja tämä Balkanin koirien alueella meidän tavallaan yhteistyötarha, tämä kunnallinen tarha, niin heidän työ ei ole millään tavalla läpinäkyvää, eikä koirien sterilointi ole heille millään tavalla oleellista, eikä he edes tee näitä. Eli se tarha toimii sillä periaatteella, että koirat kerätään pois kadulta, mutta se, että se kuolema ja kärsimys on täysin merkityksetöntä heille. Ja Balkanin koirat on perustanut koirien oman turvakodin vuonna 2019, ja tätä ylläpitää Bosniassa 2 meidän aktiivia, Meija Draasen, ja tämä on ollut sit suuri harppaus Balkanin koirien olojen eteenpäin viennille ja sille adoptiotyölle ja sterilointityölle. Viimeisen 4 vuoden aikana Balkanin koirat on steriloinut Bosniassa 580 koiraa, ja ilman Balkanin koirien turvakotia niin näitä kunnallisen tarhan koiria ei tosissaan steriloitaisi. Että se, että me voidaan tuoda se koira sieltä kunnalliselta tarhalta turvakodille, mahdollistaa sen, että se koira pelastetaan todella surkeista olosuhteista, ja sitten me voidaan myöskin estää se hallitsematon lisääntyminen ja se lisääntyminen ylipäätään. Ja Balkanin koirat on järjestänyt yhteistyötä tämmöisen slovenialaisen eläinlääkäritiimin kanssa, kenen kanssa on sitten tehty sterilointikampanjoja tosissaan turvakodilla sekä kunnan tarhalla, mutta pääosin turvakodilla, koska meillä ei ole jatkuvaa pääsyä tänne kunnan tarhalle, ja tietyllä tavalla tämä on myös helposti estettävissä heidän puolesta, eli meidän täytyy olla aika tarkkoja, miten me heidän kanssaan toimitaan. Ja se tosissaan, mitä puhuinkin tuossa, että asiat, minkä kanssa me painitaan, on se, että miten me kehitetään sitä työtä paikallisten kanssa, miten me pystytään muuttamaan näitä asenteita ja miten me jatkuvasti vaan jatkamme, miten me voidaan tehdä ylipäätään tätä. Että nämä on sellaisia asioita, mitä me keskustellaan yhdistyksen kesken jatkuvasti, ja se, että vaikka se valistustyö paikallisten kesken on hidasta, mutta toki se on sellaista, mitä meidän täytyy ehdottomasti jaksaa vaan viedä eteenpäin. Että Bosniassa kaikki on hyvin byrokraattista, ei ole helposti toteutettavissa, eli politiikka ja raha vaikuttaa jopa sterilointityöhön, ja sitä me joudutaan myös miettimään, että miten me toimitaan tämän poliittisen valtataistelun välissä. Ja oma haave olisi oman tulevan ammatin kautta pystyä viemään sterilointityötä eteenpäin, ehkä mahdollisesti osallistumaan näihin sterilointikampanjoihin, ja se, että ylipäätänsä mä voin oman ammatin kautta tulevaisuudessa tehdä hyvää Bosniassa ja mahdollisesti toki myös muualla maailmassa. Ja Bosniassa toimii tämmöinen Dog Trust-ohjelma myös. Tämä on englantilainen järjestö, joka rahoittaa katukoirien sterilointeja ja omistajien sterilointeja valituilla klinikoilla, mutta tähän liittyy myös hieman kilpailua ja kyseenalaista rahankeräystä ja ehtoja. Niin tämmöinen katsaus nyt Bosnian tilanteeseen. Kiitos. Hyvin erilaiset tilanteet kaikilla teillä 3 yhdistyksellä, mutta yhdistävä tekijä on ehdottomasti se, että te ette pysty tekemään mitään ilman paikallisten tukea ja viranomaisten lupia ja niin kuin sitä byrokratiahelvetin selättämistä, mitä kuulostaa aika työläältä. Kiitos siitä, että jaksatte. Hei, mutta mä haluaisin kysyä Reetalta pari kysymystä.
Ja muistakaa, että että jos on mitä tahansa lisättävää, niin kiilakkaa väliin vaan keskustelijat. Reetta, sterilointiin liittyy todella paljon myyttejä. Itse muistan, niin kun mulla on ollut ensimmäinen koira perheessä, kun mä oon ollut 5-vuotias, silloin jo puhuttiin, kuinka luonne muuttuu tai koira ei ole enää entisensä ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta millaisia myyttejä sulle tulee sun työssä vastaan, ja tämän jälkeen mä kysyn tietysti, että mikä on sitten se totuus. Mutta aloitetaan niistä myyteistä. Joo, eli tosiaan niitä myyttejä tulee edelleenkin vastaan sekä täällä Suomessa että sitten kun on mukana tuolla rescuepiireissä maailmalla, niin yhtä lailla niitä myyttejä sielläkin elää. Ja yksi semmoinen tosi yleinen myytti, varsinkin tuolla maailmalla, on sellainen, että koiran täytyy saada olla äiti ja että koiran täytyy saada pennut, että sterilointi on yksinkertaisesti vaan väärin tai luonnotonta, koska sen koiran vaan niin kuin perusoikeuksiin kuuluu se äitiys. Ja tämä on ehkä semmoinen, että ei niin usein enää kuule Suomessa, mutta tosissaan sitten hankaloittaa monesti tätä sterilointityötä maailmalla, kun siellä paikalliset vahvasti uskoo näin. Ja se tietysti varmaan tälleen järjelläkin ajatellen, niin ei tietysti pidä paikkaansa, että ei koirilla ole semmoista niin kuin käsitystä siitä, että tavallaan mitä on olla äiti tai että mitä se niin kuin sterilisaatio aikaansaisi, että se veisi tavallaan jotain pois tai olisi jollain lailla negatiivinen niin kuin koiran näkökulmasta, että se on ehkä semmoinen ihmisen koiraan heijastama inhimillinen ajatus, että koska mekin usein halutaan olla äitejä, niin koiratkin varmasti haluaa olla sitten äitejä. Mutta se on semmoinen tosi yleinen myytti, mitä tulee vastaan. Ja sitten vastaavasti uroskoirista usein kuulee sen, että jos uroksella ei ole kiveksiä, niin uros ei ole uros. Että se on tavallaan väärin estää sitä urosta olemasta uros. Ja se on niin kuin ihan sen niin kuin koiran perusominaisuuksien ja luonteen kannalta todella väärin, jos uroskoiria kastroidaan. Ja tämä on semmoinen asia, että tämä tulee ihan Suomessakin yleisesti vastaan, että monesti etenkin niin kuin miespuolisilla omistajilla tuntuu olevan hankaluuksia käsittää sitä ajatusta, että uroskoirat kastroitaisiin. Mutta tämäkin on semmoinen juttu, että taas kerran, että ei ne eläimet sillä lailla sitä niin kuin minuutta ja niin kuin tavallaan sitä uroksen ja naaraan roolia sillä lailla ymmärrä, että me tavallaan heijastetaan sitä omaa ajatusmaailmaa sitten sinne koiriin tällä tavalla. Ja sitten tosissaan mainitsit nuo käytösmuutokset, luonteenmuutokset, ne on semmoisia, mitä kuulee perusteluina tosi usein sekä sterilisaatioihin että kastraatioihin liittyen. Ja ne onkin semmoisia, että niin kun niillä on ihan pohjansa tavallaan, että joillakin eläimillä, yksilöillä sterilisaatio tai kastraatio voi muuttaa sitä peruskäytöstä tai sitten luonteenpiirteitä. Mutta nämä on tämmöisiä niin kuin tosi yksilöllisiä havaintoja. Meillä ei ole mitään semmoista niin kuin tutkimukseen pohjautuvaa epidemiologista tai metodologista näyttöä sinänsä, että sterilisaatio tai kastraatio jotenkin muuttaisi käytöstä tai luonteenpiirteitä. Eli todennäköisesti kyseessä on semmoiset yksittäiset eläimet, joilla jostakin syystä sterilisaatio tai kastraatio voi saada aikaan näitä muutoksia, ja niiden taustalla on todennäköisesti paljon muitakin tekijöitä kuin pelkästään se sterilisaatio tai kastraatio. Ja sitten ehkä yksi semmoinen myytti, mitä myöskin kuulee jonkun verran, on tämmöiset niin kuin erilaiset uskomukset siitä, että milloin sterilisaatio tai kastraatio pitäisi suorittaa, että mikä tavallaan on se oikea aikaikkuna tai oikea ikä sille. Voi kuulla semmoista, että pitäisi tehdä ennen vuoden ikää tai pitäisi tehdä sitten, kun koira on saanut yhdet pennut tai sitten vaikka että ennen 7 vuoden ikää tai muita tämmöisiä. Niin nämä on kanssa semmoisia, että tutkimustietoa löytyy puolesta ja vastaan varmastikin jokaiselle väitteelle. Tämä on semmoinen aihe, mitä tutkitaan tosi paljon edelleenkin ympäri maailmaa, mutta edelleenkään meillä ei ole semmoista niin kuin johdonmukaista yksiselitteistä vastausta siihen, että mikä voisi olla se niin kuin oikea aika sille sterilisaatiolle tai kastraatiolle. Ja tähän mä ajattelisin niin, että kun meillä tosissaan ei ole semmoista tieteeseen pohjautuvaa vastausta tähän, niin siinä pitää aina yksilöllisesti ajatella, että mikä on tämän eläimen kannalta paras, mikä on omistajan kannalta paras, mikä on sen niin kuin yleisen tilanteen
kannalta paras aika sille sterilisaatiolle tai kastraatiolle. Et esimerkiksi näille niin kuin, sterilisaatioprojektien eläimille, että jos siellä on semmoisia nuorempia eläimiä, saatetaan tehdä varhaisterilaatioita esimerkiksi 4 tai 6 kuukautisille pennuille tai joskus jopa aiemmin, niin niille on ihan paikkansa tietyissä osissa maailmaa, että niillä yritetään ehkäistä sitä ongelman kasvamista, mutta sitten taas, jos on esimerkiksi omistettu koira, asuu yksinään jonkun ihmisen luona, ei ole vaaraa sille, että lisääntyisi hallitsemattomasti tai ei toivotusti, niin sitten voi vähän pidempään odotella sen asian kanssa, eikä se ole niin justiinsa sitten. Mutta tämmöisiä myyttejä tulee vastaan sekä maailmalla että täällä meillä koto-Suomessa vieläkin, mutta näiden kanssa niin kannustaisin siihen, että jos näitä kuulee ja tulee vastaan, niin yrittää vähän etsiä sitä ajantasaista tutkimustietoa asioista ja sillä tavalla niin kuin vähän miettiä, että mikä näistä mahtaa olla semmoista tieteeseen perustuvaa ja mikä on sitten enemmänkin semmoista tavallaan ihmisten suusta suuhun kulkevaa tietoa. Aika samana tuntuvat pysyvän vuosikymmenestä toiseen. Kyllä. Minkälaisia niin kuin ihan oikeita vaikutuksia sitten voi olla koiran terveyteen ja kuntoon ylipäätänsä, sekä positiivisia ja onko negatiivisia? Miten sä niin kuin lähdet kumoamaan näitä myyttejä, mikä on totuus? Joo, että tosissaan se mikä tiedetään on, että sterilisaatioilla ja kastraatioilla voi olla sekä positiivisia että negatiivisia vaikutuksia eläinten terveyteen sekä koirien että kissojen. Jos nyt lähdetään noista positiivisista vaikutuksista ja keskitytään nimenomaan tuohon sterilointiin, niin yksi tosi tärkeä terveyttä suojaava vaikutus on pyometran eli kohtutulehduksen kehittymisen estäminen. Eli tämä kohtutulehdus on tämmöinen erittäin vaarallinen ja koiran henkeä uhkaava sairaus. Ja se on myös valitettavan yleinen steriloimattomilla nartuilla. Ja ainoa varma keino estää tämän kohtutulehduksen kehittyminen on steriloida koira, koska tämä kohtutulehduksen kehittyminen liittyy vahvasti koiran hormonitoimintaan ja kohdun rakenteen muutoksiin kiimakierron aikana. Eli sillä nyt itsessään on jo tosi hyvä terveyttä suojaava vaikutus, että saadaan tämä kohtutulehduksen riski pienentymään. Sitten samalla tavalla toinen merkittävä terveyttä suojaava vaikutus on näihin lisääntymiselimiin liittyvien syöpien riskin pieneneminen sterilisaation myötä. Eli tutkimukset näyttää sen aika yksiselitteisesti, että esimerkiksi maitorauhassyöpä, eli nämä nisäkasvaimet tälleen niin kuin tutullisemmin puhuttuna, ja sitten kohtu- ja munasarjasyöpä on tämmöisiä erittäin yleisiä narttukoiden sairauksia, voi myöskin olla henkeä uhkaavia. Ja näiden syöpäsairauksien kehittyminen liittyy vahvasti myöskin naarashormonien toimintaan, minkä vuoksi tämä sterilisaatio ja munasarjojen poistaminen toimii suojaavana tekijänä niitä vastaan. Ja muuten sitten niin tämmöisiä muita terveysetuja sterilisaatioon liittyen voi olla esimerkiksi valeraskausoireiden lieventyminen. Ne saattaa toisella steriloimattomilla koirilla olla todellakin voimakkaita ja vaikuttaa negatiivisesti eläimen terveyteen sekä fyysisesti että henkisesti. Ja sitten on myöskin havaittu, että joillain yksilöillä sterilisaatio saattaa rauhoittaa sitä käyttäytymistä. Ja toisaalta sitten halutaan mainita nämä negatiiviset puolet, että saattaa olla sitten jotakin negatiivisia vaikutuksia. Niin esimerkiksi tähän käytökseen liittyen niin on havaittu, että joillain yksilöillä epävarmuus saattaa lisääntyä. Ja tämä on usein niin, että jos on valmiiksi jo vähän epävarma yksilö, hermorakenne ehkä vähän heikompi kuin sitten keskivertoyksilöllä, niin sitten se sterilisaatio saattaa vaikuttaa negatiivisesti siihen käytökseen. Mutta tässä nyt edelleen on se, että se on tosi yksilöllistä ja siihen vaikuttaa todennäköisesti muutkin syyt siellä eläimen taustalla ja siinä yksilössä kuin pelkästään sitten se sterilisaatio. Ja sitten yksi todella tärkeä negatiivinen vaikutus tulee vastaan päivittäin meidän työssä ja elämässä, niin on tämä lemmikkien herkkyys lihomiseen näiden kastraatio- ja sterilisaatiotoimenpiteiden jälkeen. Eli tämä on todella merkittävä ongelma nykymaailmassa, kun paljon tehdään sterilisaatioita ja kastraatioita ja sitten tämä nyt korostuu omistettujen koirien piirissä, missä tavallaan on saatavilla sitä ruokaa aina kun sitä tarvitsee, niin koirat sitten tuppaa herkästi lihomaan ja se on ihan todella merkittävä terveysongelma tämän päivän maailmassa. Hei, hyvä kun otit tuon lihomisen esiin. Se on tosi tärkeää ja ehkä niin kuin unohtuu välillä tässä keskustelussa. Kiitos
Laura, oliko sulla jotain lisättävää niin kuin eläinlääketieteen opiskelijana? Tuleeko mieleen jotain? Reeta aika tosi tyhjentävästi vastasi myytteihin ja vaikutuksiin. No joo, tosissaan Reeta tyhjensi pöydän aika hyvin, että niin eipä tässä hirveästi täydennettävää jäänyt. Mutta se, mitä nyt tuossa sivuttiinkin, on se, että ne sterkkokastraatio-suosituksetkin muuttuu koko ajan. Et niin kauan kuin meillä on jotain dataa, mitä me seurataan, niin nämä suositukset muuttuu, mutta tokihan se, mikä on meille tärkeää, ketkä toimii rescuetoiminnassa erityisesti, mistä me keskustellaankin nyt, että se, että meidän täytyy punnita niitä hyöty- ja haittasuhteita ja sen mukaan miettiä sitten koko palettia, mutta niin eipä oikeastaan muuta lisättävää. Kiitos. Heidi haluaa tähän kommentoida. Joo, lähinnä siltä näkökulmalta, kun noita sterilointiprojekteja tehdään, niin aina välillä kuulee sellaista, että miten te voitte leikata esimerkiksi narttukoiran, kun sillä on juoksut, niin eihän siinä juoksujen aikana saa steriloida. Niin tämä on ehkä yksi tämmöinen myytti, niin jos tästä voi vielä mainita. Niin. Kiitos, hyvä nosto. Joo, jos vastaan tuohon lyhyesti, niin se on tosissaan semmoinen tavallaan myytti, tavallaan se pohjaa niin kuin todellisuuteen, että sterilisaation aikana tai juoksujen aikana nartut on herkempiä vuotamaan, eli silloin leikkauksen aikana, jos on juoksut käynnissä, niin nartut todennäköisesti vuotaa enemmän ja saattaa olla hankalampaa hallita sitä verenvuotoa, mutta tämä on ehkä semmoinen marginaalinen asia, että täällä niin kuin esimerkiksi Pohjoismaissa me kiinnitetään tähän huomiota, että ei suositella juoksujen aikaan sterilisoimista, koska me voidaan siirtää sitä, meidän ei tarvitse tehdä sitä juoksujen aikaan, mutta sitten näissä maissa, missä tavallaan pitää just miettiä niitä hyöty-haitta-arvioita, niin sillä nyt ei ole niin väliä, että jos se narttu sattuu olemaan vähän niin kuin vuototaipuvaisempi silloin juoksujen aikaan, niin se sterilisaatio saadaan kyllä silti turvallisesti suoritettua, että se pitää vain ottaa huomioon, että se saattaa sitten vuotaa vähän enemmän. Kiitos. Hei, siirrytään vähän toiseen näkökulmaan. Mä huomasin, että siellä linjoilla kuulemassa on aika paljon adoptoijia ja yksityisiä rescue-koirien omia ihmisiä, niin nyt otetaan sellainen näkökulma myös tähän keskusteluun. Eli Elia, sä jo esittelit siellä Pättiksen. Haluatko sä kertoa hänestä meille muutamalla sanalla, mistä tullut, mikä homma? Kerro. Joo, meillähän tosiaan siis, meillä on toinen koira myöskin. Meillä on Pölö, joka on siis tämmöinen pieni narttu. Ja Pölö on leikkaamaton ja myöskin 6-vuotias, mitä Bättiskin. Bättis on erittäin perso ruualle, se tuolla ihmettelee, kun mun aviomies kokkailee noita soijanakkeja, niin yrittää niitä valvoa tuossa. Meillä oli tosi tärkeää se, että me saadaan luotettavan rescue-yhdistyksen kautta koira, joka tulee meidän perheen tarpeisiin, koska meillä on nyt tällä hetkellä meillä on 6 lemmikkiä ja sen piti olla semmoinen eläin, joka olisi niin kuin mahdollisimman sopeutuvainen niin kuin meidän tarpeisiin ja tuntuu, että kun me Pättis nähtiin, niin tuntuu, että niiden kaikkien speksien mukaan, mitä me hänestä luettiin, niin oli niin kuin soveltuva yksilö. Ja Terke ei. Mutta siis meillä on siis Bättis on sopeutunut tosi hyvin. Meillä on ollut kyllä semmoisia tiettyjä asioita, jotka on nostattanut ehkä vähän meidän niin kuin selkäkarvat pystyyn. Et esimerkiksi vaikka, koska meillä on siis lapsi, niin meidän piti ottaa huomioon se, että meidän pitää opettaa lapsi siihen, että miten rescue-koiran kanssa ollaan. Se on tosi ehdoton asia. Eli Bättishän on purrut meidän lasta kasvoihin itse asiassa joka kerta, niin 3 kertaa näykkässyt. Sen takia, että meidän muksu on herättänyt sen säikäyttämällä vahingossa. Ja se ei ole ikinä ollut koiran vika, ja lapsi on oppinut elämään niin kuin tämän asian kanssa
kolmas kerta niin sanotusti toden sanoi, ei ole enää sen jälkeen tapahtunut ja elämme sulassa ja sovussa täällä ihan täysin, mutta niin on siis selkeästi nähnyt semmoisia pieniä niin kuin käytösmalleja, mitkä on tullut jostain muualta, että on selkeästi säikympi ja kerran kävi silleen, että mun aviomies käveli vyökädessä makuuhuoneesta olohuoneessa ja koira lähti sutien karkuun. Tämmöisiä pieniä juttuja, mihin kukaan ei pysty ikinä varautumaan, mutta annetaan, niin kuin, ymmärretään ja annetaan aina anteeksi sille eläimelle. Et aivan ehdottomasti niin kuin mennyt kyllä hyvin siis koiran kanssa. Mutta mä oon kiitollinen Pet Rescue Finlandille siitä, että me jotenkin, siis tuntuu, että niin hyvin, ihan kuin olisi niin palapeliin pala, että tosi hyvin oikeasti niin sopeutui meidän perheeseen ja selkeästi niin katsotaan tosi tarkasti se perhe läpi, että se eläin soveltuu sille perheelle. Että siitä me ollaan oltu tosi niin otettuja ja iloisia. Ja Liettuasta tosiaan sieltä Pentakojalta Jätetarhalta tuli meille. Kiitos. Kiitos, kun avoimesti kerroit myös haasteista. Niitähän kyllä saattaa heihin liittyä. Mutta ennen kuin te adoptoitte hänet, niin oliko steriloinnilla ylipäätänsä teille niin kuin merkitystä esimerkiksi yhdistyksen valinnassa, tai ajatteleeko adoptoija sitä siinä vaiheessa, kun se on niin kuin tilanne päällä ja haastattelukierros lähdössä ja niin edespäin? Vai tuleeko tietämys missä vaiheessa? Niin, musta tuntuu, että se niin kuin mä koin sen itse enemmän semmoisena oheistoimintana. Vaikka se onkin siis niin kuin aivan äärettömän tärkeä osa-alue. Ja mä toivon, ja mä jotenkin toivoisin, että jopa siihen niin kuin adoptiohintaan ja kaikkiin niihin kustannuksiin liittyisi myöskin tietty osa, mikä menisi suoraan sterilointeihin, koska se on niin tärkeä osa yhdistysten toimintaa. Et mun mielestä se olisi hyvä, että siitä puhuttaisiin niin kuin suoraan enemmän, koska mulle tämä toiminta esimerkiksi, niin se jotenkin konkretisoitu ehkä ennemmin sen jälkeen, kun mä oon adoptoinut koira, koska sitten niin kuin on ollut niin kuin vielä enemmän kiinnostunut siitä toiminnasta ja mennyt jotenkin vähän syvemmälle siihen vielä. Niin kyllä mä koen, että siitä pitäisi puhua ihan yhtä paljon kuin tuosta adoptoinnista itsessäänkin. Nyt on kyse kuitenkin niin suuresta, siis oikeasti globaalista ongelmasta, mikä ei näy suomalaisille, koska meillä ei ole tätä niin kuin koiraongelmaa samalla tavalla Suomessa. Meille se näkyy ainoastaan ja vain ja ainoastaan silloin, kun me lähdetään keihäsmatkoille. Joo, toi on hyvä pointti. Adoptoi koira ja steriloi samalla yksi. Pelasta 2 tai itse asiassa tuhansia koiria. Sehän voisi olla esimerkiksi vapaaehtoinen se maksu siihen lisättäväksi. Varmaan yhdistykset näitä ajattelevat, että pystyisikö sitä jotenkin tuomaan siihen. Hyvä, että otit sen esille itse asiassa. Mielestäni se voisi liittää kyllä siihen ihan siis kyselemättäkin, että kuka tässä nyt niinku, siis sillä, että kun me lähdetään niinku pilkkomaan tätä yhdistyksen toimintaa ja ylipäätään sitä, että mikä on etu näille eläimille tai ylipäätään näille alueille ja ekosysteemeille, niin ehdottomasti se pitäisi jollain tavalla niinku ymmärrettävästi liittää siihen toimintaan. Jotenkin mä ainakin koen sen silleen, että se hinta ei pitäisi olla se kynnyskysymys jälleen kerran, kun lähdetään niin kuin koiraa adoptoimaan. Et olisit kyseessä niin kuin rotukoira tai olisit kyseessä rescue-koira, niin mun mielestä ihmisen pitää ymmärtää, että mihin he ovat sijoittamassa. Se on juuri näin. Ja se on se terveyteen ihan niin kuin siis ympäristön kannalta, mutta myöskin sen eläimen kannalta. Kiitos. Palataan vielä tuohon, mitä muita keinoja voisi olla niin kuin tämän tilanteen edistämiseksi. Heidi, paljonko maksaa sterilointi tai kastraatio
mä niputan nämä ton yhden sanan alle, niin kuin tässä webinaarissa tehdään. Mitä se maksaa Liettuassa? Ja sama niin kuin nopea kysymys tai vastaus Roodos ja sitten myös Lauralle. Tietenkin eri asia on se, että leikataanko klinikalla niin sanotusti normaalisti vai leikataanko sterilointiprojektissa. Ja niin kuin kaikkialla, niin Liettuassakin hinnat on noussut versus siihen, mistä aloitettiin, niin hinnat on ihan toista nykyään kuin mitä ne oli silloin. Mutta tällä hetkellä keskimääräisesti niin koiran sterilointi klinikalla niin maksaa noin 200 €. Ja sitten sterilointiprojektissa niin siitä tulee noin 80 €. Ja hinnat on noussut siis huimasti, niin kuin Liettuan päässäkin, että silloin ihan alkuaikoina niin sterilointiklinikalla maksoi noin 50 €. Niin, asiat muuttuvat, mutta toisaalta siinäkin on hyvä puoli, että asiat myös muuttuvat. Että se on kuitenkin myös kehitystä monella tavalla myös ylöspäin, mutta suurin piirtein tämän verran tällä hetkellä. Kiitos. Haluaako Liisa lisätä tähän vai taisi olla käsi jo vähän aikaisemmin pystyssä? Annappa mennä tämä kierros kyselyjä, niin sen jälkeen mä voin tehdä mun kommentin. Joo, tehdään näin. Haluaako Sanna vastata tähän? Se on varmaan myös vähän eri hinta kissoilla ja koirilla. Joo, mä sanoisin, että koirat meillä tosiaan, jos me kustannetaan se leikkaus koiralle tai kissalle, miten me yleensä tehdään siis paikallisten yhteistyöeläinlääkäreiden klinikoilla, niin koirat maksaa about 80–150 €, riippuen siitä, että mikä klinikka kyseessä ja onko tyttökoira vai poikakoira. Ja kissat maksaa noin 30 € pojat ja 50 tytöt. Ja yleensä näihin saadaan vielä sitten ne niin kuin ulko- ja sisäloishäädöt myös samaan hintaan. Et kyllä me käydään aina näitä keskusteluja ja tämmöistä niin kuin tarjouskauppaa sitten, että mihin hintaan saadaan näitä sterkkoja ja kastraatioita paikallisten kanssa. Mutta heillä on eri hinnat, koska tämmöistä kartellitoimintaa ei tietenkään saa harjoittaa, niin sen takia hinnat on vähän eri. Pitää kilpailuttaa vuosittain, käydä kierros. Kyllä, yleensä. Mitäs pystyykö Bosniassa jotenkin niin kuin hinnoittelemaan? Teillä on vähän erilainen tilanne siellä. Tai pystyykö sanomaan? Joo, meillä riippuen koosta klinikalla sterilointi maksaa semmoinen 60–80 €, kastraatio 40–50 € ja kissat on yleensä semmoinen 40 €. Mutta nämä on nyt hinnat meille, että voi olla, että ne olisi yksityishenkilöllä isommat, että meillä on kuitenkin näitä klinikoita, mitä me käytetään Bosniassa, niin nämä hinnat on sit suunnattu sitä mukaan myös, kun kulutetaan heidän klinikoita, niin saadaan parempia hintoja myös sitä kautta, ainakin mitä luultavimmin jokseenkin parempia. Mutta on nuo lähtöhinnat aika hurjia, jos ajattelee noita maita, missä te toimitte, niin siellä ne yksityiset ihmiset, niin siellä todellakaan ei varmasti ole monilla tuohon varaa. Vaikka ne kuulostaa meidän korvaan niin kuin edullisilta tietäen, mitkä hinnat on Suomessa. Hei, kiitos. Jatkakaamme vähän eteenpäin vielä. Laura tuossa jo vähän kertokin, että mitä sä tekisit in a perfect world ja minkälaisia suunnitelmia sulle on niin kuin tulevaisuuden suhteen teidän päässä. Mutta miten tämä jatkuu tästä tämä työ Heidi ja Liisa esimerkiksi Liettuassa? Ja otetaanpa muuten tähän alkuun se Liisan vanha käsi sieltä. Kiitos paljon. Ja sitten miettikää jo valmiiksi sitä, että mitä kohti ollaan menossa, että se teidän visionne siitä, että jokainen olisi toivottu perheenjäsen, joka syntyy maailmaan, jokainen eläin.
Mulle tuli vaan mieleen tuosta Elian puheenvuorosta se semmoinen tavallaan niin kuin vastuu ja niin paljon sellaisia yksityiskohtia. Meillä esimerkiksi Liettuassa, jos ajatellaan, että siellä on se ketjussa oleva narttukoira, jolla on omistajia, niin yhdessä vaiheessa ne perheet vaan halusi antaa ne vahinkopennut tarhalle ja sanoi, että no ei me nyt haluta tätä tyttökoiraa sterkata, mikä tarkoittaa sitä, että siitä tulee tavallaan vähän niin kuin semmoista rescuekoirien pentutehtailua, jos me vaan otetaan niitä pentuja ja niitä syntyy koko ajan. Eli siinä vaiheessa meillä on meidän yhteistyökumppanien ja meidän kanssa niin kuin selvät pelisäännöt, että se narttukoira pitää aina sterkata. Ja siinä täytyy joskus olla niin kuin tosi kova niiden perheiden kanssa, että periaatteessa niitä pentuja ei oteta, ellei me samalla saada sitä tyttökoiraa sterkattua. Ja siinä kädenvääntöä tehdään tai varastetaan niitä tyttökoiria. Sanotaan, että me otetaan se tarhalle ja tsekataan ja sitten tuodaankin se takaisin sterkattuna, vaikka omistajat ei olisi halunnut sitä tehdä. Se on niin uskomaton määrä tällaisia yksityiskohtia, joissa haluat ihan oikein ja tunnollisesti tehdä sitä työtä, ettei pääse tapahtuu sitä, että se jossain vaiheessa ei katkea se vahinkopentujen ketju. Ja sitten nämä kaikki myytit, mitä tuossa käytiin läpi, mitä Reeta sanoi näistä myyteistä, niin Liettuassa oli nämä kaikki mahdolliset myytit, mutta onneksi meidän alalla, niin kuin tarhoilla, on alettu jo toimimaan niin kuin tosi silleen terveellä järjellä. Alun perin tarhoilla ei haluttu niin kuin sterkata vanhoja koiria. Ajateltiin, että no ei kannata yli 6-vuotiaita, ne on liian vanhoja, se on huonoa niille. Tai sitten ei liian nuoria, että joku vuosi, 1,5 vuotta. Mutta nyt kaikki on ymmärtänyt just sen, mitä Laurakin sanoi, että pahempi juttu on ne vahinkopennut kuin se, että jos jotain saattaa tapahtua koiralle, jos se on liian nuori tai liian vanha niin kuin leikattavaksi. Et ne myytit on onneksi niin kuin ohi ja meidän kaikki tarhat ihan vaan leikkaa ja aina annetaan perheisiin. Et siinä on niin kuin tämmöisiä muutoksia pienissä asioissa näkyy niin kuin jatkuvasti, miten tämä toiminta etenee. Et se on niin kuin todella semmoisia niin kuin kulissien takana olevia juttuja, mitkä adoptioperheetkään ei ehkä tiedä, niin kuin, että mikä työ siellä on takana. No sen takia on tosi tärkeää, että me puhutaan tästä nyt. Mutta toi kuulostaa just siltä, että ne haitat ja hyödyt, niin kuin plussat ja miinukset, ne miinukset on ollut ihmisten mielessä aikaisemmin voimakkaampia, mutta niin kuin sitten valistustyön ja sen sterilointityön avulla ne haitat on yhä siellä olemassa, mutta että ne hyödyt on sitten voittamassa ainakin joidenkin ihmisten mielissä. Toivoa on, kenties. Ja sitten siihen tulevaisuuteen ja toivoon. Haluaako Heidi kertoa, mitä kohti te olette menossa, miten tästä eteenpäin? Joo, no meillä tietenkin tavoitteena on jatkaa edelleenkin sterilointityötä ja aktiivista sterilointityötä Liettuassa. Ja ehdottomasti aktiivisempaa kuin mitä nyt olemme pystyneet tekemään. Et totta kai siihen vaikuttaa moni asia, että se on mahdollista, että pystyttäisiin tekemään aktiivisemmin. Siihen on kuitenkin vaikuttaa sekä me että siellä päässä olevat ihmiset ja tekijät ja sitten tietenkin kaikki seuraajat ja ketkä haluaa tukea sitä toimintaa. Ja no me ollaan asetettu meille hyvin kunnianhimoinen tavoite. Tietenkin aina pitää olla kunnianhimoisia tavoitteita. Eli me haluttaisiin tuplata meidän edellisen 6 vuoden aikana tehty sterilointimäärä niin nyt seuraavan 2 vuoden aikana. Eli mikä tarkoittaa siis noin 1000 sterilointia seuraavan 2 vuoden aikana, mistä itse asiassa tämä webinaarikin nimensä sai. Ja siinä tietenkin riittää aika paljon työtä ja varoja kerättäväksi. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin suurin piirtein se 80 € on meidän sterilointiprojektissa sen yhden koiran sterilointi. Ja sekin on niin kuin keskimääräisesti, että niin kuin tuossa muutkin sanoi, niin vaikuttaa tietenkin, onko kyseessä tyttö vai poika ja niin poispäin. Ja että tietenkin tuohon summaan nähden, niin no meille se ei kuulosta niin isolta, niin kuin tässä mainittiinkin, mutta sitten paikallisille se tietenkin on iso. Ja sitten taas lahjoittajille se on iso summa. Ja lahjoittajat tietenkin aina sitten monesti just miettiikin sitä, että no mitä kehtaa lahjoittaa, että voiko mä nyt jonkun 5 € laittaa, kun se on niin vähän. Eihän se ole lähelläkään 80 €, niin ehdottomasti voi.
Ja siihen me oikeastaan kannustetaankin, että vanha sanonta pienistä puroista kasvaa sitten se iso järvi tai meri. Eli näinhän se menee, että kun useampi lahjoittaa pienen summan, niin lopulta siitä tulee se iso summa. Ja niin, haluaako Liisa kommentoida jotain tähän lisäksi? Joo, mä en ole ihan varma, kuulitteko silloin aluksi, kun mä kehuin suomalaisia, että tosiaan Liettuassakin Sterkka-projekteja ainoastaan järjestää Petrescu Finland tai se saksalainen Tasso joka toinen vuosi ehkä. Se on niin iso arvo, sitä ei voi niin kuin ymmärtääkään. No, minkä takia paikalliset ei laita tavallaan penniäkään Sterkka-projekteihin, niin me kuitenkin varmaan kaikki rescueyhdistykset toimitaan sellaisissa maissa, missä niin kuin ihmisillä on vielä tosi vaikeaa. Tuolla, mistä meidän koirat haetaan, niin siellä on niin uskomattomalta köyhyyttä, päihdeongelmia, mielenterveysongelmia, joita ei pystytä hoitamaan. Ja sitten me ollaan semmoisessa tilanteessa, että silloin kun me aloitettiin toiminta varsinkin, niin kaikille eläinsuojelulle nauretaan. Sanotaan, että menkää nyt auttamaan niitä lapsia ja niitä ihmisiä, että eläimiä, että eihän niitä kannata auttaa. Ne elää ja kuolee, kuka niistä välittää. Tilanne on vähän parantunut, mutta yhäkin maassa, jossa kerätään apua vanhuksille, joille ei ole mitään rahaa, jotka saattaa kerjätä tuolla kadun kulmassa, tai lapsille, köyhyydessä eläville ihmisille, niin ei ne paikalliset jaksa vielä ajatella eläimiä. Että se on kyllä siis meidän tällä hetkellä, meidän ulkomaalaisten tavallaan niin kuin tehtävä, että näihin Sterkka-projekteihin menee aika paljon rahaa, ja tosiaan sama ongelma, että yksittäiselle sairaalle eläimelle, joka tulee tarhalle, niin paikallisetkin kyllä antaa rahaa siinä tilanteessa, mutta Sterkka-projektit on ihan täysin mahdoton, että paikalliset niissä auttaisi, että kyllä se on niin kuin tavallaan meidän tehtävä, ja tällä hetkellä me ollaan saatu, Liettua on niin kuin pieni maa, me ollaan saatu paljon niin kuin julkisuutta näistä Sterkka-projekteista, ne on tullut niin kuin televisio-uutisten iltakevennyksiin, että tämä hullut suomalaiset on tullut sinne maaseudulle auttamaan, että mitä ne siellä tekee. Mutta se on hirveän hyvä asia myöskin siinä asenteiden, niin kun, vaikuttaa niihin asenteihin, että ihmiset ajattelevat, että vau, että jos ulkomaalaiset huolehtii meidän koirista, niin kyllä meidänkin täytyy huolehtia niistä. Ja meidän apua pyydetään ja ihmiset haluaa niitä sterilointeja. Että tällä hetkellä meillä on se tilanne, että me voidaan niin kun tehdä vaan niin paljon kuin vaan rahat riittää. Että sehän on tosi mahtava tilanne. Joo, ja ehkä vielä lisään tuohon vielä, niin tuossa noista populaatiopihoista puhuttiin aikaisemmin, niin ne on niin kuin tällä hetkellä meillä varsinkin semmoinen yksi niin kuin erittäin tärkeä kohde, että aikaisemmin ollaan niin kuin paljon painotettu just siihen, että ihmiset voi tuoda niitä koiria sinne steriloitavaksi ja näin, mutta nyt me halutaan niin kuin panostaa sen lisäksi. Tietenkin sitä ei olla jättämässä pois missään nimessä, mutta sitten halutaan niin kuin painottaa tosi paljon niihin populaatiopihoihin ja vähän silleen niin kuin kylä kerrallaan niin kuin tehdä sitä työtä, koska se, että sit jos steriloidaan koira sieltä ja toinen täältä, niin se ei kuitenkaan se ei niin kuin auta, vaan se pitää tehdä silleen hyvin järjestelmällisesti. Et mitä Sannakin taisi tuossa aikaisemmin sanoa just kissapopulaatioiden kohdalla, että se pitää tehdä niin kuin hyvin silleen, että oikeasti ne kaikki tulee sieltä tehtyä. Et sit jos sinne jää niitä yksilöitä tai tulee uusia, niin niihin pitää niin kuin heti tarrata kiinni. Niin mitä on meillä nyt semmoinen yksi iso asia, mihin halutaan sitten panostaa. Tämä on hieno tavoite se, että te tuplaatte 2 vuoden aikana sen määrän, mitä te olette 6 vuoden aikana tähän mennessä tehneet. Pyrkikäämme kaikki auttamaan tässä. Se on kunnianhimoinen, niin kuin sanoitte. Mut kiitos. Sanna, mitä Roodoksen tulevaisuus, mitä te haluatte tehdä uudella tavalla tai eri lailla tai enemmän tai vähemmän, vai jatketaanko tähän malliin? No onhan meillä paljon visioita ja unelmia ja tavoitteita, ja kyllä
tämä niin kuin sterkkahomma on ihan ehdottomasti yksi meidän tärkeimpiä toimia. Että mehän ollaan leikkautettu eläimiä ihan alusta asti siitä, kun yhdistys on perustettu 2016. Ja pyritty tekemään sitä niin kuin määrätietoisesti, mutta myös ne paikalliset olosuhteet huomioiden ja ymmärtäen sen, että siellä tosiaan nämä meidän paikalliset apurit niin tekevät myös muuta siis elääkseen. Eli täytyy mennä sen mukaan, että miten me pystytään heitä sitten näissä asioissa tukemaan ja milloin heillä on siihen aikaa. Mutta jatkuvasti käydään tätä keskustelua, että meillä on ihan tämmöinen niin kuin eläinten auttajien mese-rinki siellä, mihin varmaan kuuluu semmoinen 60 henkeä tällä hetkellä ja harvemmin menee niin kuin päivä, ettei keskusteltaisi mistään apua tarvitsevasta eläimestä. Tai nyt on ilmaantunut uusi kissa tälle syöttöpisteelle ja mistä se nyt sitten tupsahti ja se onkin tämmöinen isopallinen kaveri, että nyt nopeasti kastrointipöydälle ennen kuin tapahtuu sitten jotain semmoista, mitä me ei haluta. Että kyllä me niin kuin siihen pyritään panostamaan. Meillä toi adoptiotoiminta on aika pienimuotoista ja sitäkin tietenkin mietitään, että millä tavalla me sitä kehitetään. Että tällä hetkellä Roodoksella on paljon toimijoita, jotka nimenomaan adoptiotoimintaa harrastaa, eli sieltä viedään lähinnä nyt koiria, mutta myös kissoja eri puolille Eurooppaa. Ja tietenkin kun se on tämmöinen matkailusaari, niin siellä on sitä niin kuin jo useamman vuosikymmenen ajalta tätä niin kuin intressiä ollut Roodosta kohtaan. Mutta kyllä me haluttaisiin nimenomaan aktivoida lisää vielä niitä paikallisia tähän. Ja nyt esimerkiksi kun mä olin keväällä siellä itsekin vein ihan yhdistyksen nimissä kissoja leikkautettavaksi ja olin siellä auttamassa tätä Flying Cats-järjestöä, niin mulle ei ollut enää aikaa viedä niitä kissoja, koska paikalliset tuo niitä niin paljon. Eli siellä on kyllä niinku saatu tämmöinen niinku buzz liikkeelle. Ja me tehdään tätä niinku yhdessä, mutta tietenkin siis onhan siellä paljon haasteita ja tulee olemaankin varmasti, mutta sterkat. Aktivoida myös matkailijat. Jonkun verran nyt alkanut matkailijatkin tekemään sitä, että mä voisin vaikka kustantaa 3 kissan sterkat, miten tämä onnistuisi. Ja sitten me pyritään toteuttamaan se. Tai he voivat olla osallisena siinä. Eli jos on vaikka autokäytössä, niin se on aika simppeli homma. Me voidaan lainata sitten kuljetuskopat ja kerrotaan, miten sitä loukkua käytetään. Tai joku paikallinen apuri tulee sinne auttamaan. Ja sitten viedään yhdessä ja viedään sitten ne kissat takaisin sitten, kun ne on leikattu. Että tämmöistä. Asiat etenee, kyllä. Tämä on ihan super mielenkiintoista kuulla näitä yksityiskohtia niin kuin eri puolilta. Tavoite on sama, mutta keinot on hyvin erilaiset. Ja tämä, että matkailijat siellä messissä. Ja ei ole ehkä ihan niin kuin Bosnian tai Liettuan kuvio toi. Kiitos. Hienoa kuunnella. Hei, loppu lähestyy. Mitä me tavalliset somettelijat voisimme tehdä tilanteen eteen ja mitenkä niin kuin Rescue-yhteisö voisi yhdessä enemmän auttaa? Mä ehkä ensin haluan kysyä tämän niin kuin ehdottomasti Elialta, mutta ensin niin kuin vaikka Lauralta, että miten sä näet, että minkälaista yhteistyötä tämä vaatii vai tehdäänkö me kaikki tätä omillamme ja niin kuin ajatellaan yhdistyksiä erikseen ja sitten toisaalta myös niin kuin kiva nyt kuulijoille heitän tämän saman pallon, että mitä teidän mielestä, jos tulee mieleen, niin kommentoikaa, että miten me voidaan niin kuin auttaa, että niin kuin tietoisuus steriloinneista lisääntyy ja myös halu auttaa niissä, eikä vaan sitä sen yhden kärsivän lonkkaleikkausta. Aloitetaan Laurasta. Joo, no me käytiin Sannan kanssa tästä erittäin mielenkiintoista keskustelua, vähän brainstormattiin asioita yhdessä ja sitä, että mikä olisi se
meidän keinot tässä, niin yksi tapa, ajatus siitä oli molemmilla sama, että yksi tapa lisätä sitä yhdistysten varainkeruun mahdollisuuksia olisi se, että me pystyttäisiin yhtenäistämään toimintaa ja tehdä siitä vielä entistä läpinäkyvämpää. Et jos meillä on yhteinen valistustyö ja yhteinen sanoma, niin me varmasti tavoitettaisiin sillä enemmän ihmisiä. Ja sitten me RR-yhdistykset voitaisiin pyrkiä olemaan toiminnassa ja tavoitteissa samankaltaisia esimerkiksi kestävän työn suhteen, kuten sitten nämä steriloinnit, just adoptiotoiminta, jolloin lahjoittajille syntyisi mielikuva siitä, että nämä yhdistykset on tosissaan luotettavia. Ja sillä toimintatapojen yhtenäistämisellä olisi sitten yhteisvaikutus. Me opittaisiin toisiltamme, miten kukakin yhdistys hoitaa näitä samoja asioita, mikä toimii, mikä ei. Onko joku parempi tapa, mitä me voitaisiin hyödyntää. Ja näin me voitaisiin kaikki yhdessä sitten tavallaan parantaa meidän toimintaa. Et jos meillä on kaikilla yhteiset eettiset säännöt ja toimintatavat, niin se luo luottamusta myös lahjoittajien ja tukijoiden suuntaan. Ja tällä tavoin ehkä ihmiset uskaltautuisi lahjoittaa muillekin kuin vaan niille itsellensä hyväksi havaitsemille yhdistyksille. Et kun me kukin taholla pidetään vaikka Facebook-huutokauppoja tai järjestetään keräyskampanjoita, niin ne voitaisiin kuitenkin yhdessä myös jakaa niitä toistemme somekanavissa. Tämä on nyt loistava esimerkki. Mä haluan sanoa vielä suuren kiitoksen Petrescue Finlandille tämän webinaarin järjestämisestä ja kiitos, että Balkanin koirat sai tulla mukaan. Että tässähän me just tehdään sitä. Me tuodaan toisiamme yhteen ja päästään nostamaan toisiamme myöskin esiin. Well put. Kiitos. Sanna, tyhjänikö pöytä vai onko jotain lisättävää? Joo, siis nimenomaan Lauran kanssa mietittiin näitä etukäteen ja kyllä joo, pajatso tyhjeni, siis sillä tavalla ei mulla oikeastaan mitään tähän lisättävää, mutta haluan myös kiittää Petrescue Finlandia tästä niin kuin aloitteesta ja ylipäänsä siis se, että tehtäisiin yhä enenevässä määrin myös toistemme kanssa yhteistyötä ja pohdittaisiin yhdessä näitä asioita, niin pyörää ei tarvitse niin kuin monta kertaa aina keksiä sit uudestaan, vaan voitaisiin hyödyntää niitä hyväksi havaittuja juttuja ja sitä kautta sit luoda semmoista yhteistä henkeä ja toimintamallia, joka sitten toivon mukaan myös tuottaisi tulosta kaikille sillä tavalla, kun me halutaan ja mihin me pyritään. Kiitos. Erittäin hyviä ajatuksia. Ei välttämättä kaikkein helpointa toteuttaa. Kaikki tietää, miten vaikeaa on saada niin kuin monta eri tahoa, joilla on niin kuin omat tavoite on sama, mutta kuitenkin sitten siellä on aina se oma lehmäkin mukana, että mitenkä saadaan se yhteistavoite niin tärkeäksi, että voidaan sitten tehdä kompromisseja myös joidenkin omien suhteen. Mutta sitä kohti todellakin. Mutta jos puhutaan sitten yksilöistä ja meistä niin kuin tosiaan somettelijoista, niin Elia, sä oot työlläs onnistunut vaikuttamaan ymmärtääkseni sulle tärkeisiin asioihin ja tuomaan niitä esiin myös sun seuraajille. Jos puhutaan meistä somettajista, jotka ei tee sitä ehkä niin kuin yhdistyksenä, mäkin kyllä toki teen niin kuin sekä että, mutta niin kuin, miten me voitaisiin auttaa tietoisuuden lisäämisessä ja minkälaisia keinoja, minkälaista tarinankerrontaa, miten sä ajattelet, lähtisit meille ohjeistamaan? Niin, no siis luonnollisesti mehän vedotaan ihan hirveästi tunteisiin aina, mitä tulee niin kuin rescue-yhdistysten niin kuin tiedottamiseen sosiaalisessa mediassa, ja se on ihan luonnollista, siis se on hyvin toimiva keino, mutta mä itse koen sen silleen, että suomalaiset tykkää haasteista myöskin, ja haasteista, joissa on niin kuin matala kynnys osallistuu, ja jotenkin hyvänä esimerkkinä oli tämä kulkureitten Black Friday-kampanja, tämä 3 euron kamppis,
joka loppujen lopuksi keräsi siis, just kävin tsekkaamassa, niin 102 000 euroa. Yli 100 tonnia niin kuin tähän. Siis, joten siis silleen, mä itse koen sen, että sen sijaan, että kerättäisiin niin kuin suoranaisesti jonkun yhden koiran tai yhden eläimen niin kuin tarpeisiin varoja, niin olisi hyvä, että se yhdistys keräisi niin kuin kokonaisvaltaisesti ja sitten sen yhdistyksen sisällä niitä sitten jaettaisiin sinne, missä sitä tarvitaan, niin kuin ensisijaisesti sitä varallisuutta. Tietenkin tämä, niin kuin puhuitte tuosta läpinäkyvyydestä, niin se on hyvin tärkeää ja just tämmöiset asiat, niin ne olisi hienoa, jos niitä listattaisiin ehkä enemmän, että mihin on, niin kuin, ja niin kuin, että tulisi somessakin ihan siis näkyville, että mihin kaikkeen on käytetty varallisuutta. Yksi, mitä mä huomasin ihan siis, mennään vaikka Pet Rescue Finlandin niin kuin Instagramiin, niin olisi siistiä, että siellä olisi niin kuin vaikka kiinnitettynä heti ensimmäiseksi niin kuin sterilointitavoitteet sinne Instagramin niin kuin heti niin kuin yläosioihin jo, ja olisi sitä tiedotusta ja olisi sitä niin kuin, lisättäisiin sitä tietoa siitä, että kuinka paljon se vaikuttaa siihen populaatiokontrolliin siellä alueilla. Ja ihan semmoista niin kuin oikeasti osallistavaa toimintaa ja niin kuin enemmän niin kuin selkeää tiedotusta niin kuin steriloinnin tarpeesta. Sen sijaan, että puhuttaisiin pelkästään niistä apua tarvitsevista yksilöistä. Näin mä koen. Joo. Eli se toisto tulisi lisäämään sitä tietämystä ja niin kuin selkeitä faktoja peliin. Ja kyllä. Ehdottomasti. Toisto toimii. Se on niin kuin ihan sama, mitä somea lähdetään tekemään, niin pitäisi aina kiinnittää huomioon niin kuin 2-3 asiaan siinä omassa agendassa ja tuoda niitä niin kuin selkeästi esille, jolloin ihmiset oppii sitä kautta niin kuin enemmän. Mitä sitten ne seuraajat ja rescue-koirien ja adoptoijat ja rescue-toiminnan kannattajat, jotka haluaisivat niin kuin auttaa muullakin tavoin kuin esimerkiksi lahjoittamalla, eikä aina pystykään tietenkään lahjoittamaan, niin minkälaista niin kuin jakamista sä suosittelet tai miten sä näkisit sen, että miten sä haluaisit niin kuin ohjeistaa meitä, että millä tavalla niin kuin meidän pitäisi käyttäytyä somessa tai somen ulkopuolellakin on elämää. Niin. Me tätä asiaa eteenpäin. Toi on hyvin haastava, koska silloin kun me puhutaan hyväntekeväisyysjärjestöstä, niin se on se niin kuin rahan kerääminen on se ensisijainen asia, mutta tietenkin siis puhehan, niin kuin, siis asiapuhe kantaa myöskin hyvin pitkälle. Eli se olisi kyllä kans niin kuin jotenkin, mä sanoisin, että erilaisia haasteita suomalaisille. Haasteet on suomalaisille semmoisia, mihin halutaan ottaa osaa. Ja jollain tavalla olisi siistiä, että ne haasteet voi olla vaikka urheilutapahtumia, jotain tämmöisiä ihan niin kuin siis semmoisia oikeasti aika matalankin kynnyksen juttuja, jotain pieniä juttuja, en mä tiedä, lopeta tupakointia, lahjoita rahas sterilointeihin tyyppisiä, en minä tiedä, jotain tämmöistä, niin että semmoisia vähän niin kuin matalamman kynnyksen hommia. Mutta nyt esimerkiksi just sanoisin, että just toi inflaatio ja kaikki on niin penteleen kallista tällä hetkellä, niin sen takia just tommoset pienistä puroista tyyppiset kampikset, niin ne toimii tosi hyvin. Ja varsinkin just semmoisina päivinä, jotka on luotu kuluttamiselle, niin musta tuntuu, että just vaikka toi Black Friday-kamppis, niin se toimi sen takia niin hyvin, koska se on samalla älä osta mitään päivä, niin ne ihmiset, jotka ei ostanut mitään, niin ne laittoi sen rescue-toimintaan sen rahansa. Niin mä suosittelen, että laittaa semmosia niinku matalan kynnyksen tommosia osallistavia kamppiksia tulille. Joo, kiitos. Ja yksinkertaisimmillaan se, mitä me muut voidaan tehdä, on se, että me jaetaan. Algoritmit ei
välttämättä tue sitä yhtä postausta, vaan niin kuin sitä täytyy tuoda useampaan otteeseen esille. Joo, ja sitten se, että totta kai niin kuin ihmiset todennäköisesti haluaa nähdä enemmän niitä koiria ja niiden niin kuin, siis silleen, niin kuin ihan konkreettisesti, että mitä siellä tapahtuu. Mutta ei se niin kuin haittaa, jos sinne laittaa faktatietoa joukkoon, koska se tavoittaa silti ihmisiä enemmän kuin että jos niitä ei postaisi. Niin, tämän takia. Kiitos. Kiitos tosi paljon, Elia. Tarvitsemme kaltaisiasi ihmisiä. Hei, meidän niin kuin tämä virallinen keskusteluosuus oikeastaan päättyy tähän hyvään puheenvuoroon, ja muutamia kysymyksiä olisi nyt tullut tuonne chattiin ja sen ulkopuolellekin, niin siirrymme siis sinne. Ja nyt saa sitten nostella niitä käsiä pystyyn, jos joku haluaa pitää puheenvuoron myös ihan noin niin kuin mikrofonin kautta. Mutta täällä on ensinnäkin tällainen kysymys, että hyvin konkreettinen kysymys, hyvä niin, mielenkiintoista. Kuinka paljon ihmisiä tarvitaan töihin yhteen sterilointiprojektiin? Ja Sanna vähän jo avasi ehkä tätä siellä teidän päässä. Musta tuntuu, että Laurakin, mitä teillä on tapahtuu, mutta siksi mä osoitan tämän nytten Liisalle. Meillä on yleensä 2 tai 3 eläinlääkäriä. Ja tosiaan Liettuassa on ehkä yhteensä 6 eläinlääkäriä, jotka yleensäkään osaa tehdä sterkkaprojekteja. Sulla täytyy olla aika kokenut eläinlääkäri, joka pystyy siihen. Ei voi tulla ihan mikä tahansa harjoittelija. Heille on avustajat, 2 avustajaa. Sitten eläimiä rekisteröi noin 2 ihmistä, mitä omistajia rekisteröi kaikki eläimen tiedot. Ja sitten on noin 2 ihmistä vielä, 2-3 ihmistä siellä sitten niin kuin herättelemässä eläimiä, antamassa niitä omistajille eri niin kuin, hoito-ohjeiden mukana, siivoamassa. Siinä se tiimi onkin. Haluatko Heidi lisätä? Sä oot siellä aina ollut. Joo, no tuossa se aika pitkälti oli. Toki joskus ollaan menty pienemmälläkin määrällä ja joskus vähän isommallakin, mutta kyllä se keskimääräisesti näin on. Ja et yleensä me ulkopuoliset, jotka emme ole millään lailla alan ammattilaisia, eläinlääkäreitä tai hoitajia, niin me ollaan sitten enemmän siellä heräämän puolella ja putsailemassa korvia ja leikkaamassa koirien kynsiä ja odottelemassa, että he heräilee ja juttelemme mukavia ja sitten odotellaan, että omistajat saapuu, niin sitten antamassa eläintä sitten siitä eteenpäin sitten ohjeistusten niin kuin lisäksi. Tällä se suurin piirtein menee. Ja sitten tietysti on se paikallisten porukka, joka tekee tätä tiedotustyötä ennen sitä itse varsinaista päivää ja päiviä. Joo, me aloitetaan noin viikko ennen projektia rekisteröimään halukkaita, koska niitä on nykyisin tullut tosi paljon. Eli jos me julkaistaan aikaisemmin, niin sitten ei kaikki pääse mukaan. Ja siihen aina jätetään tilaa sitten ihmisille, jotka saadaan kiinni ainoastaan näiden kunnan yhdistysten kautta, että näille populaatiopihoille sitten varataan aikaa. Että se ajoituksen tekeminen on aika sellaista tiedettä, että pitää olla eläinlääkärien kanssa niin kuin yhteydessä, että kuinka kauan kestää minkä kokoisen kissan tai koiran leikkaaminen, että se saadaan niin kuin jatkuvasti. Kun se alkaa se työpäivä, niin siinä ei kyllä pahemmin kukaan sieltä leikkaushuoneesta lähde, että se on koko päivä liukuhihnatyötä, aivan uskomatonta, kun katsoo, miten se tiimi tekee työtä siinä sitten, että sitten vasta illalla myöhään 9 aikaan päästään, sitten 8-9 aikaan loppuu työpäivä. Että kaikki lähtee sinne sillä mielellä, että nyt tehdään töitä. Kiitos. Anteeksi, mä sanon tähän väliin. Kiitos ihan super paljon. Mun pitää mennä laittaa muksua nukkumaan. Ja oli aivan ihana osallistua tähän. Kiitos tosi paljon. Sain tosi paljon hyvää informaatiota. Mukavaa iltaa kaikille. Kiitos paljon, Elia. Moi moi. Moi. Ja sitten tuli tällainen kysymys.
Mä osoitan tämän Sannalle. Kun katukissojen sterkkauksessa mietityttää jälkihoito, tai oikeastaan sen puute. Et kun kotikissoilla on haavapuvut ja kipulääkkeet ja niin edespäin, niin miten nämä kissat pärjäävät, kun heidät palautetaan sinne löytöpaikkaan? No. Joo, tämä mietitytti meitäkin silloin toiminnan alussa ja ihmeteltiin kyllä suuresti tätä, mutta tämähän on ihan siis maailmanlaajuinen tämmöinen Trap, Nurture, Return-menetelmä, jossa tietenkin niin kuin toimitaan vähän eri tavoin, mutta siis pyritään siihen, että ne eläimet pystytään mahdollisimman pian palauttamaan ja tehdään tiettyjä toimenpiteitä sen suhteen, eli esimerkiksi kiinnitetään huomiota siihen haavan kokoon, ettei leikata ihan niin kuin turhan isoja tytöille vaikka niitä haavoja masuun, vaan niin kuin mahdollisimman pienestä reiästä sitten saadaan niin kuin se operaatio tehtyä. Sitten kiinnitetään huomiota näihin ompeleisiin, tikkeihin, eli se, että pyritään ainakin tuon roodoksella, niin pyritään tosiaan siihen, että kaikki ne ihokerrokset sieltä aina tietenkin sitten ommellaan ja ommellaan myös niin se ulkoisin ihokerros niin, että siitä ei jäisi oikeastaan mitään niin kuin törröttävää tikkiä sitten niin kuin tuohon ihon päälle. Sitten sekä pojat että tytöt, niin niille laitetaan tämmöistä desinfioivaa spreitä siihen niin kuin haavalle tai sitten sinne takapuoleen. Se on joko sininen tai semmoinen metallivärinen. Ja se on tämmöinen aika pitkäkestoinen, eli se ei lähde ihan noin vaan pois. Ja se on ainakin kyllä kissoilla semmoinen, että ne ei kyllä haluaisi sitä nuolla ei millään. Eli ne pyrkii niin kuin välttämään sitä, että siinä on jotain semmoista. Me sanotaan sitä niin kuin sinkkivoiteeksi, vaikka se nyt ei varmasti sitä ole, mutta se on jotenkin semmoinen, niin kuin sitten tulee semmoinen jossain ollut tämmöinen juttu, mutta siis se, että se on tämmöinen desinfioiva aine, mitä siellä laitetaan. Sitten nämä eläimet saa vielä pitkäkestoisen kipupiikin ja sitten usein laitetaan myös pitkäkestoinen antibiootti varuiksi siltä, että jos tulee jotain tulehdusreaktiota, niin se olisi sitten siellä niin kuin hoitamassa sitä. Ja hyvin tietoisia ovat myös näistä antibioottiresistenteistä bakteereista ja muista, että sitäkin keskustelua tietty aina käydään, mutta siinä katsotaan nämä hyödyt ja haitat myös aina sen mukaan. Ja tietenkin siis se, että suurin osa ehkä näistä kissoista on kuitenkin sellaisia, jotka on sitten jo jonkun vaikka syöttöpaikalla, niin sitten katsotaan sen kissan perään sitten, että se on ihan hyvän voiva, eikä tule mitään niin kuin ihmeellisempää sitten. Ja jos tulee jotain semmoista, niin sitten kiikutetaan eläinlääkäriä, että joskus tietenkin voi tulla jotain tulehdusreaktiota tai kuume nousee ja ruokahalu menee ja sitten kiikutetaan takaisin. Mutta nämä on aika harvinaisia kuitenkin, että on ollut aika yllättävää huomata tämä, että ne pärjää kyllä äärimmäisen hyvin. Ja nämä saksalaiset on vielä kehittäneet siis Hannoverin yliopistossa ihan tämmöisen omanlaisensa leikkausmenetelmän narttukissoille, missä siis kissat roikotetaan ylös alasin, siis narttukissat tosiaan, niin sillä tavalla, että se maan vetovoima tekee sen, että sitten mennään ihan sen skalpelin kokoisesta reiästä sisälle ja sieltä sitten vedetään ulos ja ommellaan ja sitten leikataan ja siellä tulee ihan tosi semmoinen niin kuin sentin verran sitä haavaa sitten, niin se kyllä paranee nopeasti yleensä. Ja, että tämmöisiä kaikkia menetelmiäkin myös kehitellään. Vau, kuulostaa kyllä aika perusteelliselta toiminnalta. Todella, todella mielenkiintoista. Kiitos. Ja aivan mahtavaa, että jossain yliopistossa kehitellään niin kuin sellaista menetelmää, joka helpottaa ja auttaa kodittoman kissan elämää. Siis huikeaa. Niinpä. Vielä yksi kysymys. Tämä tulee nyt myös Pet Rescue Finlandille
että mikä tekee tästä projektisterkasta niin paljon halvempaa kuin klinikalla, koska ne hintaerothan oli aika suuria. Ja onko siinä niin kuin mukana sitten esimerkiksi hyvän tekeväisyyttä niiden eläinlääkäreiden ja klinikoiden puolelta, vai onko se sitten se, mä vähän itse tässä jatkan, vai onko se sitten se, että siellä on niin paljon asiakkaita, vai miten mikä tämän niin kuin mahdollistaa? Haluatko sä Liisa vastata tähän? Niin, klinikoillahan tietenkin siihen tulee se voitto päälle. Totta kai siitä se pyörittäminen, klinikan pyörittäminen, kun taas Sterka-projekti me tehdään ihan omakustanneisesti täysin. Mä uskoisin, että se on se ero. Joo, kiitos. Oliko Sannalla tai Lauralla tähän jotain lisättävää? No meillä vaan tosissaan, mitä sivusinkin tuossa, niin on toteutettu näitä kamppiksia tämän slovenialaistiimin kanssa. Niin tässä on just yleensä 2 kokenutta eläinlääkäriä ja siellä on mukana sitten semmoinen 3-4 opiskelijaa, joko sitten eläinlääkis- tai hoitajaopiskelijoita, niin he pääsevät samalla opettamaan, että on vapaaehtoistyötä, vapaaehtoistiimi, että sitten yhdistys maksaa nämä lääkkeet ja materiaalit ja sitten eläinlääkäreiden yöpymisen Bosniassa, mutta muuten he tulee ihan vapaaehtoistyöhön sitten näihin projekteihin. Onko sulla, Reeta, jotain kokemuksia eli siis lääkärit tekee osittain pro bono-työtä sitten näiden projektien eteen. Mitäs Reeta, oliko sulla lisättävää aiheeseen? Eipä oikeastaan, se on nyt varmaan se yleisin tapa, millä näitä lähdetään tekemään. Että tosissaan tulee sitten eläinlääkäreiltä, voi tulla vähän eri puolilta Eurooppaa tai eri puolilta maailmaakin ja sitten mennään tekemään vapaaehtoisena sitä työtä. Ihan mahtavaa, että näin. Hei, otetaan Akulaan käsi pystyssä. Haluaisitko pitää puheenvuoroja? Just piti sanoa, että mikki päälle, mutta sieltähän se tulikin. Moi, hauska tavata taas. Moi, moi taas, mitä kuuluu? Aika hyvää just nyt, kun te huomaat. Jep, ensinnäkin siellä ainakin tuttui kasvoi Liisa ja Heidi ja sinä Heli, niin moi kaikille. Ja erityisesti moi Liisalle, että kävitte tuossa shelterillä pari viikkoa sitten, niin oli tosi kiva. Ja Lauralle erityisesti mun mielestä kiitokset se puheenvuoro siitä läpinäkyvyydestä, niin se oli tosi mielenkiintoinen, samoin kuin just mitä Elia puhuu siitä, hän ei enää ole täällä keskustelussa, mutta sitä mä just mietin, että tavallaan tavan tallaaja, kun on nykyään etsii vaikka tai haluaa hankkia koiran, niin mä mietin sitä, että tavallaan, okei, meillä on Responsible Rescue-järjestö, mutta mitä muita juttuja pitäisi ottaa huomioon tavallaan siinä, kun hankkii sitä rescue-koiraa? No niin, pahan laitoit erittäin laajan. Ja tämä on itse asiassa uuden webinaarin aihe. Kiitos Aku, sä just laitoit webinaarin numero 2 aiheon tähän tulille, mutta ja tämä sivua, tai siis ei nyt suoranaisesti liity päivän aiheeseen, mutta haluatteko, vaikka mä ehkä osoitan tämän Heidille, jos sä saat 2-3 lauseella vedettyä semmoisen hissipuheen vastauksen tuohon Akun äärimmäisen laajaan kysymykseen. Tosi kiva. Kivan Heidit tähän. Joo, no Responsible Rescue, siitä on tietenkin hyvä lähteä, mutta oikeastaan aika niin kuin silleen tavallaan suht samoja asioita, kun on se sitten rescue-koira tai rotukoira, jota olet hankkimassa, niin
että katsoo oikeasti sitä niin kuin taustaa, että mikä siellä, no tässä nyt tietenkin kyseessä yhdistys, että mitä siellä niin kuin taustalla oikeasti tapahtuu, että onko nettisivuja tai Instagram-sivuja tai Facebook-sivuja, missä on niin kuin kattavasti tietoa ja oikeasti kerrottu niin kuin asioista, ja siellä tapahtuu jotain muutakin kuin esimerkiksi vain se adoptiotoiminta. Et siellä oikeasti tehdään yhteistyötä niiden niin kuin maan tapojen tai niin kuin tilan parantamisen kanssa. Et se ei ole vain sitä, että tuodaan niitä eläimiä, vaan että siellä täytyy olla taustalla jotain muutakin. Ja sitten se, että Hyvä Rescue-yhdistys ainakin mielestäni niin tekee koirille muutakin kuin lakisääteiset asiat tuodessaan niitä Suomeen. Et siellä on oikeasti kattavasti ne tautitestit ja niistä kerrotaan ja informoidaan, mitä ne on ja mitä ne tarkoittaa ja niin kuin mihin pitää kiinnittää huomioon. Ja sitten se, että sitä koiraa ei oikeasti saa vaan sillä, että laitan viestin, että hei, mä haluaisin tämmöisen nappikoiran, joka on teidän sivuilla, tämä pieni pörröinen valkoinen. Minulla on kiva koti ja olen hyvä omistaja, niin se ei ole sillä selvä. Vaan asioiden pitää olla vaikeaa, jotta sen koiran saa. Niin se on niin kuin, näin karrikoiden tietenkin, mutta siinä nyt ehkä pääpiirteittäin silleen lyhykäisesti. Toi on mun mielestä hyvin sanottu. Kiitos. Ja ehkä just se, että mitä mä oon itse huomannut just netin tai varsinkin Facebookissa on paljon eri ryhmiä, niin siellä kyllä paljon niin kun, kysellään koirien perään, niin ehkä just se, että miten saisi tavallaan sellaista niin kuin vastuullisuutta tuohon mukaan, niin se on niin kuin tärkeää. Kiitos. Sä olet niin asian ytimessä juurikin. Ja hyvin tiivistetty, Heidi. Onnistuit. Aihe on todella sekin aihe laaja. Niin on niin kuin tämänkin päivän webinaarin aihe ollut. Mä toivon, että kuulijat ovat nyt hieman valaistuneempia aiheen suhteen ja ehkä myös inspiroituneempia tai inspiroituneita myös sitten levittämään sanaa ja muuttamaan asenteita ja ehkä myös niin kuin auttamaan sitten kai niillä tavoilla, mitkä on itselle sopivia. Ja jos te haluatte jatkaa keskustelua tästä vielä, niin laittakaa ihmeessä viestiä ennen kaikkea nyt vaikka niin kuin Pet Rescue Finlandille. He voivat sieltä sitten jakaa mahdollisesti keskustelua tai kysymyksiä muillekin osapuolille, ja mullekin saa laittaa tietysti sitten esimerkiksi Instassa Stray Dog Cabaret Rescues, ja varmasti sitten viestit tavoittavat kohteensa. Kaikille ihan valtavan suuri kiitos. Nähdään myyjäisissä, tapahtumissa ja somessa. Moi moi, kiitos. Kiitos kaikille. Moi moi. Moi moi. Kiitos paljon. Kiitos.